Jussi Halla-aho oli televisiohaastattelussa ja siinä häneltä kysyttiin, miten perussuomalaiset eroaa rasistisista puolueista. Jussi Halla-ahon vastaus tähän oli yksinkertaisesti sillä, että perussuomalaiset eivät ole rasistinen puolue. Tämä on tietysti semmoisenaan haastattelussa livenä annettu läppä, joten sillä ei sinänsä ole mitään merkitystä. Merkitykselliseksi se sen sijaan muuttui siitä, että internetissä tästä tehtiin meemi ja sitä on pyöritelty ja aika moni perussuomalainen on selittänyt, miten tämä on ollut fiksu heitto ja tätä on myyty jauhotuksena. Toisin sanoen tässä olisi jotain äärimmäisen nerokasta. Tämä on kuitenkin joka tapauksessa hyvin omituinen heitto siinä mielessä, jos me katsotaan sitä argumentatiivisesti. Siinä ei tavallaan ole mitään muuta kuin, että joku sanoo, että ei olla, ei olla, ei olla. Jos joku feministi menisi televisiohaastatteluun ja häneltä kysyttäisiin, että miten tämä sinun näkemyksesi eroaa miesvihasta, ja se vastaus olisi se, että me nyt emme vaan ole miesvihaisia, niin tätä ei pidettäisi mitenkään äärimmäisen nerokkaana argumenttina, jossa siististi tieteen tukemista premisseistä edetään loogiseen johtopäätökseen. Että se ei tavallaan ole mitään argumenttirakennetta, mistä edes vakuuttua. Tämä ei ole edes argumenttivirhe, koska argumenttivirheeseenkin tarvii sentään jonkun rakenteen. Tässä on vain heitto. Ja sitten jos sitä ajattelee nimenomaan tämmöisenä ei-loogisena konseptina, niin jotta se olisi hyvä vitsi, niin siinä pitäisi olla jokin luova panos. Onko tässä luova panos? Ei ole, koska kaikki on kuullut varmasti miljoona kertaa sen Salvador Dalin heiton siitä, että ainut ero hänen ja hullun välillä oli se, että hän ei ollut hullu. Se korostaa sitä, että ei ole tällaisia huumoriansioitakaan kovin paljon. Ja sitten jos me ruvetaan miettimään, että jos tämä on vaan tämmöinen konventio, niin se on sellaisenaankin todella typerä, koska jos me mietitään, että mikä Salvador Dalin lausunnossa hänen ja hullun välillä olevasta erosta on, niin mikä siitä tekee hauskan? No se, että kaikki ihmiset tietää, että joo, ne on itse asiassa tosi pirun lähellä. Että ne on joko siis Salvador Dali on hullu, tai Salvador Dali on pirun lähellä. Ja tämä on semmoinen viesti, että jos mä olisin Jussi Halla-aho, niin en välttämättä haluaisi viestiä ja signaloida tämän tyyppisiä sävyjä ympäristöönsä. Toki siis livessä tapahtuu kaiken näköistä mielenkiintoista, mutta tässä tietysti tällä ei ole väliä, koska tämä tärkein asia on nimenomaan siinä, että tämä lausunto on jälkikäteen otettu talteen, siitä on tehty meemejä ja sitä on kehuttu. Eli sillä on selkeästi sosiaalisesti nähty jonkinnäköinen tilaus. Jos nyt me ruvetaan miettimään sitten, että miten suhtautua ihmisiin, joilta löytyy historiasta semmoisia lausuntoja kuin esimerkiksi tiettyjen kansanryhmien kulttuurinen ja mahdollisesti geneettinen ominaispiirre on sitä ja tätä, niin voidaan lähestyä tällaista mystistä rasismia, joka eroaa rasismista vain sillä, että se ei ole rasismia. Ja kenties hauskin asia on katsoa Suomen alisteista historia. Moni tämmöinen kansallismielinen Suomessahan on korostanut sitä, että suomalaisia on turhaa moittia orjuushistoriasta tai tämmöinen valkoisen miehen taakka ei koske suomalaista historiaa. Ja siinä on tavallaan ymmärrettävät taustat, eli siellä on korostettu sitä, että me olemme olleet Ruotsin vallan alla. Ja tähän mielenkiintoisesti löytyy tämä Heini Kilpamäen suomalaisen tyhmyyden ylistys, jossa löytyy sitten nimenomaan sitä, että miten historiassa ja kulttuurissa on käsitelty suomalaisia ja suomalaista tyhmyyttä. Ja täältä sitten tosiaan löytyy historiaa. Tässä tartutaan nimenomaan tämmöiseen 1800-lukulaiseen materiaaliin, mikä ei mun silmissäni ole mitenkään merkittävän vanhaa. Ja täällä sitten on tällaisia puhtaasti rodullisia, eli puhtaasti 100-prosenttisen rasistisia näkemyksiä, joita on esitetty suomalaisista. Löytyy tosiaan esimerkiksi tämmöinen Joseph Arthur de Gobineau, joka luonnehti suomalaiset kuulumaan tämmöiseen heikompaan rotuun, eli tämä on tämmöinen valkoisen ja mustan rodun vaarallinen sekoittumamuoto, mikä sitten oli suomalaisuudessa ytimenä. Ja Gobineau luokitteli suomalaiset käytännöllisiksi, mutta teoreettiselta ajatteluiltaan vajavaisiksi. Ja hän näki myös, että tämän suomalaisen rodun ominaispiirteisiin kuului se,
että ihmiset tahtoivat elää ponnistelematta sivistyksen hyväksi. Ja tässä oli sitten hyvin voimakkaita pohjasävyjä tällaiseen niin sanotusti puhtaaseen rasistiseen näkemykseen. Ja tässä oli nimenomaan ajatus siitä, että suomalaiset oli vähän niin kuin eläimellisempiä ja järjettömämpiä kuin esimerkiksi ruotsalaiset. Ja kyllähän tämmöinen vähän pistää riepomaan. Ja tässä surullista on tietysti se, että aivan varmasti kun nämä ihmiset on käsitellyt sen ajan suomalaisia, niin ne suomalaiset ovat olleet kyvyllisesti, älyllisesti ja muutenkin alempia ihmisiä verrattuna näihin ruotsalaisiin. Tähän on muutama syy. Ensimmäinen just se, että ruotsalaisilla on periaatteessa kaikki valta, kaikki tämmöinen järjestelmä, mikä toimii, niin toimii ruotsin kielellä. Tai sitten toisaalta tässä on se, että me tiedetään tälläkin hetkellä, että Flynnin efekti on jännä ilmiö. Eli ihmisten ja populaatioiden älykkyysosamäärän keskiarvo on juoksennellut hyvin jännittäviä määriä. Ja se Flynnin efekti oli tosi pitkään semmoinen, että ihmisten älykkyysosamäärä nousi, ja se nousi niin paljon, että genetiikka ei voinut olla sen asian syynä. Ja se johtuikin hyvin suurelta osin siitä, että ihmisen aivo on sellainen elin, että jos ei saa tarpeeksi energiaa, niin se ei kasva. Ja sitten on tällaisia nälkiintyneitä ihmisiä, joiden älykkyysosamäärä saattaa olla 30 pistettä vähempiä kuin mitä ne muuten olisi. Joten kyllä, aivan varmasti kun semmoinen koulutettu ruotsalainen on sitten mennyt ja katsonut hän ulkoisista olosuhteista johtuen keskimäärin 30 pistettä alempaa kaveria, joka on kouluttamaton, niin kyllähän siinä syntyy samanlaisia reaktioita, mitä mulla syntyy silloin, kun mä katson nykyajan keskivertoälykkyydellistä ihmistä, joka ei ole kiinnostunut kulttuurista ja sivistyksestä ja lukemisesta ja tieteestä, vaan on sille jalat maassa omasta mielestä. Ja se ero on suunnilleen sama itse asiassa, ottaen huomioon mun mensatestin tulokset. Eli mä pystyn siinä mielessä samastumaan, että se on se fiilis ollut sillä sen ajan ruottalaisella sama niihin sen ajan suomalaisiin. Ja tässä tavallaan korostui just se, että tämmöinen sortorakenne, missä sulla on yhteiskunta ja rotu, joka ei saa mitään aikaiseksi, on semmoinen narraatio, mitä kannattaa vähän varoa, koska siinä voi olla monennäköisiä elementtejä. Voi olla, että jos älykkyysosamäärässä on joku keskivertoinen ero, niin se ei välttämättä johdukaan ylivertaisista geeneistä, vaan se on todiste sorrosta. Tietysti tämä pohja aika hyvin tukee sitä, että suomalaiset eivät ole olleet mikään orjuuttajakansa, koska suomalaiset on ollut niitä, joita ruottalaiset ja venäläiset on sit vuorotellen möykyttänyt. Ja tähän kuntaan voidaan sit ymmärtää, että jos me katsotaan tällaista kansainvälistä valkoisiin miehiin kohdistuvaa taakkaa, niin on aika jännää, että Suomessa on niin vähän tämmöistä rantaruotsalaisiin kohdistuvaa kritiikkiä, koska periaatteessa me tiedetään ihan yleisesti, että ihmisten asunnot, niiden asuntolainat, asuntojen ostaminen ja asuntojen myynti on tärkeä osa, kun puhutaan sukujen varallisuuden kertymisestä. Eli ihmiset ostaa taloja, se on niiden melkein ainut ja tärkein investointi. Ja meillä on historian aikana ollut se, että periaatteessa se on ollut tosi kannattava investointi, eli kun sä oot ottanut sen talon, niin yleensä tätä mun nykyistä sukupolvea ennen, niin se asunto on ollut, jos on pidetty kunnossa, niin se on arvokkaampi sitten kun sä myyt sen, koska se pikkuhiljaa nousee se asunnon hinta koko ajan. Ja tämä on ollut merkittävä tapa, mihin on sitoutettu suvun omaisuutta, nimenomaan niin, että kun sulla on ollut kertymiä ja pesämunaa, että sä oot sijoittanut asuntoon ja vielä parempaa osakkeisiin tai johonkin muuhun, mitkä on sellaisia, että jos sä sijoitat ja yhteiskunta noin yleisesti menee ylöspäin, niin siellä on niitä voittajia ja häviäjiä, mutta se keskiverto on kuitenkin sille ylöspäin. Ja sä oot saanut sitoutettua noihin, niin sä saat periaatteessa rahaa rahan päälle ja korkoa korolle rakentumaan. Ja kun sulla on, sanotaan, muutama 100 vuotta tämmöistä suvun omaisuutta kerrytetty, niin onhan sulla aikamoinen etulyöntiasema kaikkiin muihin verrattuna. Ja tässä mielessä me voitaisiin ihan oikeasti Suomessa käyttää tämmöistä normaalia rodullista keskustelua mustat valkoiset USA-kontekstissa ja siirtää se semmoisenaan Suomeen ja ruveta sitten puhumaan niistä rantaruottalaisista. Mutta tätä ei ole tehty osittain varmaan sen takia, että suomalaiset haluaa jotain rotuylpeyttä ja sukuylpeyttä ja maaylpeyttä ja sitten ei välttämättä haluta lähteä korostamaan ihan hirveästi sitä semmoista orjastatusta.
Ja tähän näkyy jo siinä, että mehän puhutaan historiankirjoissakin tämmöisestä Ruotsi-Suomen valtakunnasta, mitä ei ole koskaan ollut olemassa. Se oli Ruotsi. Mutta nyt me sitten ruvetaan miettimään, että mitä tämä sitten tarkoittaa tämän orjalaivojen Tervan kanssa. Tämä on tärkeä heitto, koska meillä on tavallaan niin tunnustettu tämä historia, että jopa ne, jotka haluaa sysätä tätä valkoisen miehen taakkaa suomalaisen kansan päälle, ovat joutuneet tosiaan käyttämään luovaa ajattelua. Eli ne ei ole voinut siirtää sitä USAsta tuttua keskustelupolitiikkaa kopipasten nopeudella Suomeen, vähän niin kuin perussut on tehnyt. Ne ei voi tehdä sitä, jolloin heillä ei sitten ollut sitä suoraa hyökkäystä, niin ne on sitten keksinyt tosiaan semmoisen hyvin paljon hommafoorumillakin pilkatun ja jopa käsitteeksi nostetun orjalaivojen Tervan. Ja tämä on yleisesti myönnetty äärimmäisen huonoksi ja typeräksi argumentiksi, jossa siis heitetään siinä, että suomalaisetkin ovat osaltaan hyötyneet muiden kansojen orjamarkkinoista sillä, että täällä on myyty tervaa orjalaivoihin, jotka sitten ovat voineet ylläpitää sitä orjien välitystoimintaa ja muuta vastaavaa. Ja tätä on pidetty tosi hoopona argumenttina. Ja kyllähän se vähän kaukaa haettu on. Jos me ruvetaan analysoimaan sitä, me kuitenkin huomataan, että siinä on struktuuri, joka on sidottavissa tosiasioihin. Joka tarkoittaa esimerkiksi sitä, että meillä on aika yleisesti semmoinen kannanotto, että vastuullinen ihminen miettii tekojensa seurauksia, ja jos hän tietää tekojen seuraukset, niin sitten hän on vastuullinen, jos hän tekee jotain. Ja tässä yhteydessä, jos me esimerkiksi ostetaan lenkkarit, niin voidaan sanoa, että me tuetaan sortoa. Vaikka oikeasti tämä ihminen, joka ostaa sen lenkkarin, ei itse kannata millään mielellä sortoa. Hän saattaa jopa tuntea pahaa fiilistä niiden köyhien lapsityöläisten puolesta. Mutta tällä ei tavallaan ole väliä, kun on ajateltu, että se, että sä ostat sen lenkkarin, niin sä tuet sitä järjestelmää, jolloin sä olet periaatteessa se, mikä tuo sen rahan siihen moottoriin, ja ilman sitä rahaa se moottori ei pyörisi lainkaan. Eli jos kukaan ei ostaisi näitä lapsityövoimalla tehtyjä lenkkareita, niin ne menisi konkurssiin kaikki paikat. Tai sitten ne vähintään kätkisi ne lapsityöläiset niin hyvin, että niitä ei koskaan löydettäisi. Ja sitten kun sieltä niitä vuotoja aina välttämättä ja väistämättä tapahtuu, niin sitten näitä menisi aina konkurssiin silloin tällöin näitä tämmöisiä lapsityövoimapesäkkeitä. Mutta kun tätä ei tavallaan haluta, me vaan koetaan sitä pahaa fiilistä ja ostetaan ne halvat lenkkarit, koska ne on halvat, niin tavallaan tuetaan sitä järjestelmää. Tämä on se yleinen asenne, mikä täällä on näillä tällaisilla, mitenkä tämä nyt sanoisi, värisevimmillä ihmisillä. Ja kun me mietitään tämmöisiä vähän värisevämpiä ihmisiä, niin tämä sama logiikka toimii vähän silleen, että jos sä myyt johonkin nimeltä mainitsemattomaan Suomen poliittisen lähihistorian kannalta noloon maahan aseita, niin sä tiedät kyllä, että mitä niille tapahtuu siellä, jolloin sä oot tavallaan tukemassa sitä niiden asiaa, vaikka sä vaan otat niiltä rahat, koska ne ei tavallaan ilman aseita tee sitä asiaa, ja sä voit vaan ajatella, että joku muu myisi niille, mutta sitten jos kukaan ei myisi niille, niin sitten tietysti se niiden systeemi ei toimisi, joten tavallaan se heikoin lenkki ei ole se, että kun muutkin, vaan se heikoin lenkki on se, että kun muutkin. Eli se syy on tavallaan siinä, että meillä ei ole tarpeeksi isoja kansainvälisiä pakotteita sillä lailla, että tulee tosi isoja sanktioita siitä, että myy tuommoisiin paikkoihin aseita. Eli jos se sanktio olisi riittävän iso, niin se olisi taloudellisesti kannattamaton tai kukaan ei tekisi sitä. Ja kuitenkin ymmärretään, että jos joku myy sinne ohjuksen, niin se on jotenkin enemmän syyllinen kuin se, joka myy polttoainetta, jota laitetaan niihin ohjuksiin. Tai saati sitten sitä, joka myy niille rautaa, jolla tehdään sitten hakkuja ja kaikkea muuta, ja sitten muun ohessa sitten muun muassa niitä ohjuksia. Mä en tosin siis tiedä, tehdäänkö ne ohjukset raudasta, mutta näin niin kuin analogian kannalta sietäkää tämmöinen epämääräinen yksityiskohta tässä mun tarinassa. Eli kaikki ymmärtää, että se orjalaivojen Terva on vähän se, että joku myy sen puun, josta tehdään se tukki, johon asennetaan se kivääri, johon ammutaan väärin ajattelijoita. Kyllä se syyllisyysketju alkaa olemaan aika pitkällä siinä vaiheessa. Tämä kokonaisuus on varsin heikko argumentatiivisesti, mutta jos me verrataan tätä orjalaivojen Tervaa ja sen loogista tausta-ajatusta tähän, no me ei olla rasisteja, koska perussuomalaiset ei ole rasistinen puolue, heittoon, niin onhan siinä paljon enemmän substanssia. Ja kaikki pystyy ymmärtämään, että miten ja millä järkevyydellä ja mikä tämä on tämä logiikka ollut tällä ihmisellä takana, kun se on heittänyt tämän jutun.
Ja kun sä näet tämän orjalaivojen tervan, niin sä voit pysähtyä, miettiä ja ymmärtää, että miksi tämä tyyppi on tätä mieltä, siitä huolimatta, että sä olisit loppujen lopuksi eri mielinen ja näkisit just sen pitkän ketjun, että se on se tyyppi, joka myy sen puun, josta tehdään se kiväärin tukki logiikalla. Että se on aika pitkällä se puun myyjä siinä ketjussa. Mutta tavallaan se, että tämä tämmöinen heitto, koska me ei olla rasistinen puolue, on täysin epäargumentatiivinen. Ja jos sä pidät tätä erinomaisena jauhotuksena, niin orjalaivojen terva on siinä vaiheessa super älykäs ja mahtava ja maailman paras heitto suunnille. Että sitä ei muuta kuin tekemään meemikuvia ja kehumaan, että miten fiksu tämä on, kun tämä on parempi kuin meidän mestari Halla-aho. Eli tavallaan tämä kohtuus- ja tilannetajuttomuus tässä eniten minua riepoo. Ja se on just se, että ei olla tavallaan niin kuin konsistenttia tai mikä huolestuttavampaa. Sä et edes lainaa niitä fiksuja juttuja, vaan sä niin kuin innostu tämän tasoisesta jutusta. Tämä on tosi ikävää, koska mä en oikeasti haluaisi olla jonkun 1800-lukulaisen rasistin kanssa samoilla linjoilla siitä, minkä näköisiä suomalaiset näyttää olevan joko kulttuurisesti tai geneettisesti.